No niin, lähdetään pyöräilemään. Mikäs meillä olikaan suunnittelu? Mennään Riipparin lenkki. Haluatko sä pysähtyä jossain matkalla? Joo. Mikä olisi kiva paikka pysähtellä? No se liikuntapaikka ja se silta. Okei. Lähdetään kattoo. Laitetaanko tosta räpättimet vielä käyntiin? Joo. Pyöräretki alkaa olla loppusuoralla. Mikä se oli parasta? Pyöräilyä sitten leikkitussa täällä. No niin, kiva kuulla. Eiköhän sitten olla valmiita kotimatkalle. Joo. Vaikka ei aurinko paistaiskaan, niin aurinkolasit on tosi hyvät, koska voi mennä ötököitä silmään, niin nyt ei mene. Pyörälenkki tehty, posket punaisena ja hauskaa oli. Matkaa kertyi noin 12 kilsaa, eli kunnon lenkki tuli tehtyä. Kiitos seurasta.